vastaan. Ah, kato, terve! Sultan of Swing. Moi, moi, moi! En ole, kato, sä voit lukea mun titteli siitä. Sales Master of the Universe. Ah. Ei, ilman the... Aivan. Kato, tässä on ihan loistava paita. Mitä? Siis, tää on täydellinen sulle. Kovaa. Siis niin kun sä haluat tää, mikset sä haluis tätä? Kun siinä on koodi ja sit siinä lukee alt ja sit siinä on kaikkea muut kieliä. Sitten on sama koodi kuin sulle. No, se on täysin uniikki. Ja siis niin kun sä voit pitää tätä väärinpäin ympäri ihan mitä päin sä haluut. Sä voit vaikka haudata tätä maahalle tai polttaa. Tässä ei mitään lipun polttosäännöksiä tai semmosia. Ota se. Siis, mä haluun sen. Mä haluun ota se. Se on sun. Paljon mä joudun maksaa? 100 000 euroa. Tehdäänkö kaupat? Ei tehdä. Tingitään. Miinus 100 000 euroa. 50 euroa. Miinus 50 euroa. Plus 25. Miinus 10. Plus 10. Ei käy. Vähemmän. 5. Ei. 0. Kaupat tuli. Kiitos. It's a deal. Paras. Paras hinta. Paras. Kiitos. Miinus 100 euroa olisi ollut parempi, mutta hyvä tää. Tähän on hieno lopettaa.